No terve vaan. Olen Oiva Siilinjärveltä ja haluaisin vähän tässä esitellä minun rottaloukkua. Tämä on vanha isän kanssa tehtiin silloin kun minä olin nuori, noin 65 vuotta sitten. Tämän ohjetta ei ole netissä, mutta mulla oli piirustukset täällä päässä ja minä otin lauttaa ja tekasin tämmöisen, tää on idioottivarma rottaloukku. Ja vähän voin esitellä tässä tätä lauttaa. Normaali lauttaa 5-6 metriä. Koko voi tehdä itse kukin sopimuksen mukaan 50 × 50. Ja sitten tehdään tämmönen laatikko. Ja sitten siinä tulee tämmönen kansi päälle, mikä sopii tuonne sisään painumaan. Ja sitten tämmönen liipasin systeemi, tämä on ihan yksinkertainen, osaa tehdä ihan kuka vaan. Ja sitten tässä on tämä liipasimen pää näkyy. Ja tuolla liipasimen on toisesta päästä kiinni, siellä on naula, jotta se pysyy. Ja sitten tämä viritetään tästä. Ja noin 5 senttiä vain tämä rako, kun tästä rotta voi mennä sisään. Ja siihen liipasimen päälle tuonne ruokaa, esimerkiksi läskipala, mutta se laittaa kiinni, jotta se ei rotta vie männessään. Ja sitten rotta kun männee tuonne, se on, tämän oikein herkästi voi laittaa, että se laukaisee kuin hipasso. Noin ikään se tulee rotan niskaan ja se kuolee kerralla, se ei jää kitumaan. Tämä on näin yksinkertainen vanhan kansan pyynti. Ja minun isä sanoi, että tämän nimi on rohmu. Muuta en tiedä, mutta tämä on hyvä ja halpa. Oikein halpa. Tiedoksi vaan kaikille, kuka haluaa tämmöisen rakentaa. Tämä on ihan oikein yksinkertainen. Tästä tämmönen, se on rautalangalla vain tuo linkku ja tässä tämä ja viritys tapahtuu sitten. Tässä on nämä ohjurit, jotta se varmasti puttoo niskaan. Hetkinen, nämäpäs nyt lenkkuilla. Näin ikään. Ja tässä on kolo. Tässä palikassa, mikä tulee sitten tuohon reunaan. Noin ikään. Sitten tuosta laitetaan tämä tuohon oikein herkäksi. Ja rotta kun menee tuonne syömään, niin se tarvitsee kun hipasta, niin se puttoo niskaan. Ja siellä on. Täältä on, minä muistan nuorena sai 2-3 oli kerralla. Rotat luulen, että se on jauholaatikko. Tämä onkin rottaloukku. Halapa ja hyvä. Että näin. Kiitos Oiva paljon.